Tervetuloa kanavalle ja luukku numero 9 pariin. Tämä on valitettavasti viimeisiä luukkuja ennen kuin ehkä 23. päivä tai 24. päivä tulee viimeiset luukut. Ja tuskinpa näitä kauheasti kukaan kaipailee. Ja mulla oli valtava määrä näitä aiheita täällä vielä olemassa. Ja tuolla lähempänä joulua yritän tehdä semmoisen jakson, jossa on jouluruuista ja aaton odotuksesta ja joulupukkiasioista. Mutta nyt vaan lyhyesti katsotaan luukku numero 9, siitä Vatserin parhaat patukat joulukalenterista. Ja sitten mä kyselen, että millaisia jouluruokia teillä itse kullakin on, eli mitkä on ne hyvät ja huonot jouluruuat. Ja itselläni laatikot eivät kuulu niihin hyvin, koska mä en niistä tykkää, ne on yleensä niin makeita. Ja jolla on jälkiruuat erikseen suklaana ja sokeriset, siirappiset ruuat ihan omanaan. Ja tiedän, että jotkut on ihan kauhuissaan siitä. Ja mun parhaat jouluruuat on tietty kinkku ja livekala ja sitten kraavisuolattu lohi. Viipaloin itse niitä yleensä. Ja mä teen tässä myöskin kysymyksen, että minkälaisesta joulukalentereista tykkäätte? Eli mitkä teidän mielestänne on niitä parhaita joulukalentereita? Onko se hyvä joulukalenteri semmoinen, josta löytyy sitä suklaata tai suklaapatukoita tai jotain muuta? Vai onko se kiva olla jonkunnäköinen esine siellä? Itse olen katsonut lastenlasten avaamista noista Lego-joulukalentereista ja ne on mun mielestä tosi kivoja juttuja. Tämmöinen, mä kohta palaan asiaan, kun saan ton kalenterin tosta aikaiseksi. Ja joulukalenteri löytyy ja täältä näkyy sitten luukku numero 9. Tää vähän pyörii piilossa tästä, mutta luukusta numero 9 löytyy. Saisi se oikein päin käännettyä vielä, että saisi sen oikeasti auki ja sormen sinne väliin. Siellä on kanssa Jim-patukka. Eli tuolla näkyy Jim-patukka ja siinä on pienet tekstit myöskin. Eli tekstinä on, että tämänkin löytäjä saa pitää. Oxo denna tillhåller upphittaren. Tämmönen tilanne. Joo, kommentoikaapa alle, mitä mieltä olette joulusta noin kaiken kaikkiaan ja milloin hommaatte muun muassa viimeisiä joululahjoja. Ja onko teillä jotain suosikkijuomia jouluna myöskin? Itse ostan jonkun hyvän punaviinin ja valkoviinin viinipullon ja sitten niitä nautitaan joulun tienoilla. Ja livekala onkin sitten sen verran vaikea kala, että sille ei oikeastaan valkoviinin kanssa varmaan sitten sitä syödään. Ja sitä ei juuri meillä kovin moni syö, enkä yhtään ihmettä, että toisaalta siihen pitää tottua ja se pitää maustaa tietyllä tavalla. Mutta tässä toistaiseksi joulukalenterit, palaamme jossain vaiheessa asiaan, luulen että ja uskon, että näitä ei kukaan sen kummemmin kaipaile. Kiitoksia, pistäkää kanavaa tilaukseen ja joulukalenteri kuulumisiin tuonne 23.–24. päivä kieppeille ennen just siellä aatonaattona ja aattona.
Kiitos ja moi.